I myself will carry you to the gates of Valhalla. Tää lienee viimeistään se kannanotto, joka tuhoaa mun poliittisen uran, mutta nyt alkaa mennä julkinen keskustelu niin mauttomaksi, että mä voi olla puuttumatta asiaan. Kyse on kansanedustaja Susanna Kosken ja työttömän Anna-Maija Tikkasen tapaamisesta Ylen A-studion haastattelussa. Pöyristyneet kansalaisaktiivit, poliitikot, puoluelehdet sekä pelkät otsikot lehdistä ja sosiaalisesta mediasta lukeneet ihmiset on rummuttanut Kosken empatiakyvyttömyyttä julmetulla vimmalla viimeiset pari päivää. Ja miksi? Eikö missään ole mitään mahdollisuuksia? Maailmahan on mahdollisuuksia täynnä niille, jotka kykenee niitä mahdollisuuksia käyttämään. Mutta sitten jos on rajoitteita, niin sitten pitäisi olla... Kaikilla meillä on kuule rajoitteita. Joo, mutta siis se, että jos on niinku siis sellaisia tosiaan, että... Niin. Asiayhteydestä irrotettuna tuo kommentti toki vaikuttaa siltä, että paha porvari siinä nauraa kurjalle köyhälle, mutta todellisuudessa sitä kommenttia edelsi pitkä pohdinta siitä, miten pitkäaikaistyöttömän ja monisairaankin ihmisen voisi olla mahdollista nostaa elintasoaan omalla työllä. Ja just se, ainakin mun uskoakseni, onkin useimpien työttömien haave, eli päästä takaisin työelämään ja elättää itsensä omalla työllä. Siksi on niin surullista, että erittäin tarpeellinen keskustelu keinoista työttömien, köyhien ja muiden vähäosasten auttamiseksi jäi täysin epäolennaisuuksien pimentoon. Vaikka lause kaikkia koskevista rajoitteista tietysti sinällä onkin töksähtävä, niin se on myös totta. Huonosta ulosannista huolimatta mä uskoisin Kosken tarkoituksena olleen ilmaista, että vaikka Tikkasen fyysinen terveydentila on työikäiselle poikkeuksellisen heikko, niin hänellä on kuitenkin koulutus, työkokemusta ja edelleen hyvin leikkaava järki, jotka tarvittaessa mahdollistaa monien töiden teon, esimerkiksi tietokoneella kotoa käsi. Markkinaliberaali ajatteluun kuuluu olennaisena osana ajatus siitä, ettei kenenkään pitäisi joutua rajoitteidensa takia täysin ulos työelämästä tai muuten mielekkäästä ja aktiivisesta arjesta, vaan jokaiselle voi löytyä kykyjensä mukainen toimi, kunhan työmarkkinoiden annetaan toimia mahdollisimman vapaasti. Ja jos kaikesta huolimatta yksilö ei kuitenkaan voi huolehtia itsestään taloudellisesti, niin sitten yhteiskunta tulee hätiin ja takaa sen tarvittavan määrän apua. Mun mielestä paras osoitus Kosken empaattisuudesta on nimenomaan se, että hän uskoo Tikkasen rajoitteineenkin olevan kyvykäs työelämään, kunhan meidän järjestelmää muutetaan mahdollistamaan monisairaillekin paremmat edellytykset työllistyä. Epäempaattisuutta, ainakin mun mielestä, on taas se, että ihminen tuomitaan työkelvottomaksi ja toivottomaksi tapaukseksi sekä syrjäytetään yhteiskunnasta kietomalla hänet yhteiskunnan tukiverkkoihin niin tiukkaan, ettei niistä pääse edes rimpuilemalla irti. On myös tärkeää muistaa, että useimmiten ratkaisu työttömyyteen tai sen aiheuttamaan köyhyyteen ei ole välttämättä tulonsiirtojen kasvattaminen, vaan sellaiset työmarkkina- ja sosiaalipoliittiset reformit, jotka takaa kaikille kohtuullisen perustoimeentulon, mahdollisuuden työllistyä vaihtelevista elämäntilanteista huolimatta sekä työnteon kannattavuuden. Iso osa Kosken höhlällä sanavalinnalla nyt ilakoivista leimakirveen heiluttajista kannattanee itsekin kuvatun kaltaista järjestelmää, aivan kuten keskustelun perusteella myös Tikkanen ja Koskikin, joka on avannut aatettaa aiheesta samassa ohjelmassa varsin järkevästi. Suomessa pitäisi puhua itse asiassa tulonmuodostuksesta paljon enemmän, ja siihen liittyy esimerkiksi meidän sosiaaliturvan uudistaminen, kannustinloukkujen purkaminen, työmarkkinauudistus ja kaikki se, että työnteko on kaikilla tulotasoilla aina kannattavaa, se, että riskinotto kannattaa. Itse on sitä mieltä, että meillä pitäisi olla tasaisempaa verotusta ja progressiivisempaa huolenpitoa. Niinpä tämän Kuplat-ohjelman leikkaus vaikutti aika erikoiselta ottaen huomioon, että sen piti olla kahden erimielisen mahdollisuus avata oma ajatusmaailmansa avoimesti keskustelemalla. Kosken ja Tikkasen keskustelu oli parituntinen ja siinä päästiin selkeästi kohti yhteisymmärrystä esimerkiksi lamaannuttavaa byrokratiaa vähentävän perustulon tarpeellisuudesta. Onkin ihmeellistä, että toimitus oli valinnut korostaa räikeä vastakkainasettelua eikä analyyttistä yhteiskunnallista keskustelua. Totuus tietysti paljastuu vasta, jos koko haastattelu julkaistaan, mutta vahinko julkiselle keskustelulle on jo ehtinyt ikävä kyllä tapahtua, ja kaikki vieläpä Yleisradion toimituksen johdolla.
Yksi tämän kohun ällöttävimmistä piirteistä on se, millaisella innolla muut poliitikot nyt kivittää koskea. Kaikki muut lähestymistavat kun johtaa lähes varmaan poliittiseen itsemurhaan. Näin ollen tämän videon tekeminen tietysti sisältää aivan erityisen tunnelatauksen. Sille tulevaisuuden Terelle, joka jossain tulevaisuuden haastattelussa vastailee tästä videoblogista tarkoitushakuisesti leikeltyihin insertteihin. Niin, no mitäs raksit, niin. Leimallinen ongelma nykyiselle keskustelukulttuurille on myös se, että pöyristyjiltä itseltään ei vaadita perusteltuja ratkaisuja kritisoimiensa ongelmiin. Tässäkään tapauksessa yksikään koskea ripittävistä kärkipoliitikosta ei ole antanut uskottavaa näkemystä siihen, millä keinoilla työttömiä nostetaan takaisin työn syrjään ja miten köyhät voisi nostaa omaa elintasoa. Kaikki poliitikot tietää, ettei nykyisessä uhrikulttia rakentavassa julkisen keskustelun ilmapiirissä kansanedustajilla ole oikeastaan mitään muuta keinoa antaa itsestään oikeata kuvaa kuin luvata lisää tulonsiirtoja köyhille. Koski yritti ratkaisukeskeistä linjaa ja kattokaa miten kävi. Yksi helposti asiayhteydestä irrotettava lause eikä leimakirvetten lyönnestä meinaa tulla loppua. Nykyisissä pöyristymisorgiossa noita roviolle joutunut leimataan armotta epäempaattiseksi, mutta ootteko te leimakirvestä heiluttavat miettineet, että mitä joukkolinkkaaminen kertoo teidän omasta empatiakyvystä? Ja mitä luulette, monellako poliitikolla on tällaisten ryöpytysten jälkeen rohkeutta lähteä rivikansalaisten kanssa tällaiseen keskusteluun, kun yksi tahatonkin virhe vie viikoksi jalkapuuhun? No, mitä sitten pitäisi tehdä? Aivan ensimmäisenä mä toivoisin Anna-Maijan ottavan yhteyttä muhun tai Päivän byrokraatin Facebook-profiiliin. Juu, mä tiedän, että se vaatii tietokoneella kääntiä, mutta se on tässä tapauksessa ainoa keino. Joka tapauksessa, me ollaan löydetty jo useampi vapaaehtoinen lahjoittaman tietokoneensa sulle. Me yritettiin saada yhteystietoja Ylen toimitukselta, mutta koska se ei onnistunut, niin me toivotan sun yhteydenottoa tai jotakuta välittämään viestin Anna-Maijalle. Asia kyllä järjestyy, kunhan me saadaan linjat kerran kuumeksi. Ja mä toivoisin myös teitä katsojia välittää viestiä eteenpäin, jos mahdollista. Mitä tulee järjestelmätason muutoksiin, niin meillä Suomessa olisi tehtävänä pitkä liuta sosiaaliturvaan, työmarkkinapolitiikkaan ja verotukseen liittyviä reformeja. Niiden myötä me voitaisiin poistaa kannustinloukkuja, joustavoittaa eri elämäntilanteissa olevien ihmisten työllistymistä sekä antaa yhä useammalle suomalaiselle mahdollisuus työllistyä kykyjensä mukaisesti ja rajoitteistaan huolimatta. Videon pituen takia mä en malta avata näitä ideoita tässä sen pidemmälle, mutta osa löytyy jo mun aikaisemmista videoista ja osan mä jäsentelen tekstiksi vasta joskus myöhemmin. Muuten, siitä empatiakyvystä vielä. Just empatia on motiivina myös meillä markkinaliberaaleilla poliitikoilla. Ei se ole mikään tulonsiirroilla ääniä ostavien populistien yksioikeus. Mä tiedän, että mä voin syystä tai toisesta tipahtaa milloin tahansa pahnan pohjimmaiseksi ja jäädä riippuvaiseksi muiden avusta. Mä ymmärrän myös, että moni kärsii työttömyydestään ja köyhyydestään tavoilla, joista mä en välttämättä ole edes tietoinen. Ja just näistä syistä mä haluan muuttaa meidän järjestelmää sellaiseksi, jossa yhteiskuntamme vähäosasten edellytyksiä työntekoon, hyvän henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin ja merkityksellisyyden kokemuksen parannetaan. Just empatia muita kohtaan on se syy, miksi minä, monien muiden kataliksi köyhien vihaajiksi leimattujen markkinaoikeistolaisten tavoin, käytän huomattavan määrän vapaa-aikaa kirjoittelemalla käsikirjoituksia, editoimalla videoita, keskustelemalla sosiaalisessa mediassa ja pyrkimällä eduskuntaan tekemään niitä päätöksiä. Siis siitäkin huolimatta, että leivän saisi pöytään paljon helpomminkin, joutumatta kuuntelemaan täysin mauttomia henkilökohtaisuuksia ja taistelemaan tahallaan asioita väärin ymmärtävien räyhähenkien olkiukkoja vastaan. Ja mä uskon, että sama idealismi koskee myös Susanna Koskea ja muitakin kansanedustajia, vaikka keinoista me ollaankin joskus omasta mielestämme hyvin perustellusti eri mieltä. Silti, normaalisti äänekkäimmät stereotypioiden ja yleistämisen vastustajat on hakannut niin kokoomusta puolueena kuin koko hallitustakin leimakirveellä. Miettikääpä, jopa eräiden vasemmistopuolueiden puheenjohtajisto maalailee julkisesti kokoomuslaisista kuvaa köyhiä silkkaa pahuuttaan kuristavina sortajina, joiden mielestä vähäosaisuus on ihmisten omaa syytä. Mikään tuosta maalailusta ei tietenkään ole totta, mutta silti poliittisen vastustajan epäinhimillistämisestä on jostain syystä tullut vasemmistolaisille hyväksytty politiikan teon muoto.
Koettakaapa keksiä joku ihmisryhmä, josta vaikkapa kokoomuksen puoluejohtaja saisi käyttää moista kieltä joutumatta pyytämään välittömästi anteeksi. Ja siis ihanko oikeesti jopa vasemmistopuolueiden puheenjohtajia myöten osa ihmisistä kuvittelee kokoomuslaisten olevan pahantahtoisia köyhiä kohta. Että kaikista, vaikkapa mun puheesta huolimatta, mä silti mukaan salaa ja aivan silkkaa pahuuttani toivoisin vähän osaa sille kurjuutta vaan siksi, että mä oon esimerkiksi kokoomuslainen tai markkinaliberaali. Koska just tätä Li Andersson, Ville Niinistö, Touko Aalto, Aino-Kaisa Pekonen ja niin moni muu vasemmistopoliitikko on nyt julkisesti esittänyt. Moinen propaganda on niin typerää ja haitallista koko meidän poliittiselle järjestelmälle, että mä toivoisin median vetävän myös vasemmistopuolueiden kärkinimiä tilille heidän omista sanomisista. Näin eritoten tällaisessa tapauksessa, jossa epäempaattisuudesta muita syyttävät kansanedustajat yrittää vahvaa värikynää käyttäen epäinhimillistä omia poliittisia vastustajia. On todella masentavaa, että äärimmäisen tarpeellinen keskustelu kansanedustajan ja elämän patarovan käteen saaneen ihmisen välillä tuhotaan tekemällä asiasta täys poliittinen sirkus. Tällaista vuoropuhelua sosioekonomisen janan eri päitten välillä ei monissa yhteiskunnissa edes harkittaisi, vaikka se varmasti olisi hyödyllistä kaikkialla. Tämä keskustelu oli meille kaikille paikka oppia uutta ja ymmärtää toisiamme paremmin, mutta nyt huomio on keskittynyt metakeskusteluun siitä, miten keskustelua pitää käydä. Siinä sivussa meistä kaikista on lähinnä tullut tyhmempiä, äkkipikaisempia ja aggressiivisempia. Selkeän imagoriskin ja tarjolla olevien poliittisten irtopisteiden takia varsinkaan poliittisen pyramidin huipulta ei löydy tässä tapauksessa sen vertaa selkärankaa tai sillanrakennuskykyä, että Kosken sanomisia yritettäisiin tulkita muuten kuin kaikkein äärimmäisen pahimman kautta. Jokainen näistä räkyttäjistä voisi mun puolesta mennä peili eteen kysymään, että onko tämä todella se tapa, jolla aikuiset ja vastuulliset ihmiset reagoi aina, kun on pienikin mahdollisuus ponnistella toisten silmäkuopista oman edun tavoittelemiseksi. Tällaisen julkisen keskustelun kautta, kun tämä meidän yhteinen Suomi-niminen projekti, 5,5 miljoonaa ihmisen massiivinen hanke jatkaa onnistumisia hamaan tulevaisuuteen. Enpä usko.